oikein lämpimästi tervetuloa. Odota ihmettä kiertueelle. Annatko itsellesi aplodit? Olet tullut täysin oikeaan paikkaan ja me toivotetaan tervetulleeksi myös TV7 Plusan katsojat tuolta netin kautta. Tervetuloa teille myöskin. Ja minkälainen odotus meillä on? Odotetaanko me tänään jotakin? Nyt oli hiljaisimmat aplodit tällä kiertueella. Odotetaanko me jotakin? No niin, nyt kuulostaa paremmalta. Luetaan Raamattua pari jaetta nopeasti. Markus 16 ja 15 eteenpäin. Menkää kaikkialle maailmaan ja julistakaa evankeliumia kaikille luoduille. Joka uskoo ja saa kasteen pelastuu, mutta joka ei usko, se tuomitaan kadotukseen. Nämä merkit seuraavat niitä, jotka uskovat. Minun nimessäni he ajavat ulos riivaajia, puhuvat uusilla kielillä, nostavat käsiin käärmeitä. Jos he juovat jotakin kuolettavaa, se ei vahingoita heitä. He panevat kätensä sairaiden päälle ja nämä tulevat terveiksi. Halleluja. Voitko sanoa oikein väkevä aamenen tähän? Juuri tämän lähetyskäskyn perusteella me ollaan lähetty kiertämään ympäri Suomea. Ja tämän kiertueen aikana me kierretään 9 paikkakuntaa, 9 kaupunkia, ja jokaisen kaupungin kaduille me mennään ennen näitä kokouksia. Jokaisessa kaupungissa järjestetään myös herätyskokous, missä sä oot tänään täällä Kokkolassa paikan päällä. Ja tämä on tämän kiertueen 3. kokous, ja meillä on ollut 2 aivan käsittämättömän huikeita tilaisuutta ennen tätä. Vai mitä sanoo meidän tiimiläiset, ketkä on ollut mukana? Moni teistä paikallisista, ketkä tänään olette täällä, niin olette esimerkiksi netin kautta katsonut näitä tilaisuuksia. Kuinka moni on katsonut? Muutamat tietää jo vähän niin kuin mitä odottaa. Okei, sulla on varmasti nälkä tullut jo nähdä ja kokea se täällä paikan päällä, koska se on vielä aivan eri olla täällä paikan päällä. Jumala kyllä toimii netinkin kautta, se on kiitos Herralle ihmeellistä ja jopa hämmästyttävää, mutta paikan päällä on vielä aivan eri asia olla. Ja sä saat käsin kosketella sitä Jumalan hyvyyttä ja armoa täällä paikan päällä. Ja Kokkolastahan nyt ei ole niin hirveän pitkä matka Ouluun, eikö niin? Ei. Huomenna Ouluun tervetuloa. Ja kaikki ruudun ääressä, ketkä olette tänään, niin huomenna Ouluun ajelulle, eikö niin? Ja me nähtiin se eilen, tai me aloitettiin Turusta perjantaina, niin Turun pastori Tiina ajoi vielä eilen Äänekoskelle, koska hän haluaa toisen annoksen. Halleluja. Monet on halunnut tässä toisen annoksen yhtä semmoista koronaa vastustavaa ainetta, mutta me halutaan toinen annos Herraa Jeesusta Kristusta. Ja se on vielä tehokkaampi piikki kuin mikään muu piikki. Amen. Se on iankaikkisen elämän piikki. Se antaa iankaikkisen elämän, rauhan, ilon ja turvan ennen kaikkea. Ja me luotetaan Herraan kaikkein niitä. Ja mä uskon, että me saadaan tänään semmoisen iloöljyn piikki myöskin täällä. Halleluja. Ootko valmis vastaanottamaan se? Ootko valmis vastaanottamaan terveiset tuolta kadulta, mitä siellä tapahtui viimeisen 2 tunnin aikana? Ketkä haluaa kuulla? Kiitos Jumalalle. Joonas Mähönen, tuu kertoa, mitä tapahtui kadulla. Jes, mahtavaa. Hei, mun on ensinnäkin pakko sanoa, että mä oon kauan odottanut, että mä saan päästä tänne. Ihanaa olla täällä teidän kanssa, Kokkolan perhe. Mä haluan sanoa, että näistä 3, mitä me nyt ollaan oltu kaduilla, niin Kokkolan tiimi oli parhaiten valmistautunut. Iso käsi kaikille, ketkä oli meidän kanssa kadulla. Mut mun sydämellä on tämän reissun aikana jokaisessa kohdekaupungissa varustaa kristityt. Varustaa ja sytyttää, innostaa, rohkaista, saada ihmiset kertomaan siitä, mitä Jeesus on tehnyt heille. Koska mä voin sanoa, että se mitä me tuolla äsken nähtiin, ainakin 3 ihmistä antoi elämänsä Jeesukselle. Useampi sai kokea Pyhän Hengen läsnäolon. Mutta se mitä mä aistin sieltä, että siellä on sato valmis. Se rukoustyö, mitä te olette tehnyt seurakuntana, se mitä täällä on vuosikausia kylvetty tonne, se on nyt valmis. Ja mä haluan sanoa jokaiselle teille, nyt on aika alkaa ottaa sitä satoa sisälle. Nyt on aika tulla, niin kuin rakas veli Patrik sanoi 5 vuotta sitten, kun mä sytyin siitä, se sanoi, tulkaa luolista ulos. Nyt on aika tulla ulos. Nyt on aika kantaa sitä herätystä omalla vastuulla. Pyhä Henki liikkuu teidän edellä. Älkää menkö julistamaan sinne Raamatun sanoja. Älkää menkö julistamaan sinne helvetin tulta tai uskontoa.
Menkää sinne Pyhän Hengen voimassa kertomaan siitä, miten paljon Isä rakastaa, miten paljon Jumala haluaa jokaisen omaa perheeseensä. Mä voin luvata teille, että Pyhä Henki tulee ilmaantumaan siellä ja näyttämään oman voimansa. Amen. Amen. Me ollaan nähty upeita juttuja tosiaan reilun 2 vuorokauden aikana. Ja semmonen, me nyt ei varsinaisesti mitään semmoista tilastoa tässä tehdä, mutta todistukset perjantailta, eiliseltä, niin kaduilta kuin seurakunnista, niin yli 30 ihmistä tähän mennessä on antanut elämänsä Jeesukselle. Eikö se ole aika isojen aplodien paikka? Ja nyt ollaan vasta alussa. Mutta alkuun me päästään myös hyvin pyytämällä tänne teidän yksi seurakunnan pastoreista, Niko lavalle myöskin. Tervetuloa. Kyllä, eli ihan tervetuloa sanoja haluan sanoa vaan, että olet tervetullut seurakuntaan, Woffiin. Ja kiva nähdä, että olette näin runsaslukuisena täällä koolla, kerta kaikkiaan. Täällä on niin kuin mulle uusia kasvava kuinka paljon. Ja tällä näyttää olevan tilaakin sen verran ahtaasti, paikkoja ei ole hirveästi, niin jos joku viittii meidän seurakunnan miehet tai naiset hakea lisää tuoleja tuonne käytävälle, niin voisi helpottaa. Kiitos Mario, sitten lähtee, saa muitakin mennä, niin saadaan kaikki istumaan, niin meillä on vähän mukavampaa olla täällä. Erityisesti haluan myös, että annetaan vielä kiitos aplodit ja tervetuloa aplodit tälle tiimille, joka on kiertänyt Suomea ja on päässyt Kokkolaan, niin annetaan heille vielä aplodit. Me ollaan rukoiltu heidän puolesta ja iloittu siitä, että te olette lähtenyt tekemään tätä tänä aikana. Ja erityisesti itse olen rukouksessa kokenut sitä, että se on hienoa, että tänä aikana, kun monet tilaisuudet ja konferenssit ja seurakunnan tapahtumat on jouduttu jäädyttää, niin on jälleen nostettu lippu ylös ja lähdetty liikenteeseen ja näytetty, että hei, tullaan yhteen ylistää Jeesusta seurakuntana. Ei mennä syvemmälle poteroihin, vaan tullaan ulos ja uskotaan evankeliumin voimaa ja ylistetään yhdessä. Niin siitä itse on erityisesti iloinnut. Ja mä uskon, että tämä teidän kiertue, mitä hedelmällisesti äsken kuultiin, niin mä uskon, että yksi iso hedelmä on myös se, että seurakunnat saa rohkaisua tästä. Uskovat saa rohkaisua tästä ja uskaltaa jälleen niin kuin laittaa isosti rullat pyörimään, laittaa isosti tilaisuuksia pystyy, konferensseja pystyy näyttää, että hei, meillä on lupa kokoontua ylistää Jeesusta ja uskoa evankeliumin voimaa tänä päivänä. Eikö vain? Näillä sanoilla mun puolesta käynnistä ja jatketaan tästä eteenpäin ja voitte ottaa homma haltuun. Amen. Niko, älä karkaa minnekään ja Mikakin tuu tänne. Ilman rukousta on ihan turha tehdä yhtään mitään ja mä voin kertoa, että meillä on semmoinen WhatsApp-ryhmä, joka on reilu pari viikkoa ollut nyt kasassa ja siihen joka päivä tulee ihmisiä lisää. Niin tällä hetkellä meillä on semmoinen reilu 80 hengen rukoustiimi taustalla. Jos haluat tähän rukoustiimiin loppukiertoajaksi mukaan, niin ota Mikaan yhteyttä. Nappaa Mikaan hihasta. Hei, minä haluan olla mukana, niin Mika lisää sut siihen ryhmään. Rukouksessa voima, ja ennen tätä kokousta täällä tunti rukoiltiin tämän tilaisuuden puolesta, että Jumala saa ilmestyä tässä tilaisuudessa. Ja nyt me jatketaan sitä rukousta vielä tässä meidän kaikkien kanssa, joten mä pyydän teidät nousemaan ylös sieltä omalta paikalta ja avaamaan sun suus rukoukseen. Rukoile väkevästi ja voimallisesti, niin kuin Herra olisi jo ilmestynyt. Niin kuin Herra olisi jo ilmeisesti, niin kuin hän olisi jo tehnyt ihmeen sun kohdalla, sun elämässä. Ja Herra, me kiitetään siitä, että sä oot avannut taivaan Kolkatan keskimmäisellä ristillä vuodatetun veren kautta. Jeesus, sinä avasit taivaan, että meillä on tänäänkin pääsy kaikkein pyhimpään, Herra, sun läsnäoloon. Ja Herra, me kutsutaan sut tervetulleeksi tähän paikkaan. Jeesus Kristus, olet tervetullut tähän paikkaan. Tervetullut ilmestymään tässä paikassa. Pyhä Henki, myös sinä olet tervetullut kirkastamaan Kristuksen tässä paikassa. Jeesuksen nimessä vapautaan Jumalan kirkkauden ilmapiiri ja janon ja kaipauksen ilmapiiri tähän saliin ja niin nettikatsojien ääressä myöskin. Jeesuksen nimessä, Herra, me kutsumme sinun läsnäolosi syventymään, oikein ottamaan meidän sydämemme kaipauksen janon haltuun, Herra, että se jano kasvaa entisestään. Se syvenee, se lisääntyy, se vahvistuu Jeesuksen nimessä. Että kun tänään sana julistetaan, niin se alkaa tehdä välittömästi työtä meissä. Niin, että tapahtuu ihmeitä ja tunnustekoja Jeesuksen Kristuksen väkevän nimen tähden. Kiitämme siitä jo etukäteen, että tänään sairaat parantuvat, vangitut vapautuvat ja syntiset saavat armon Jeesuksen väkevässä nimessä. Halleluja. Halleluja, Isä.
tässä. Joo, mä kiitän sä vaan, että me saadaan tänään tosiaan seurakuntana nostaa Jeesus sun nimeä, korottaa sun nimeä ja oikein heittäytyä palvomaan, ylistämään sua Jeesus. Me kiitän, että sä oot kaiken ylistyksen ja palvonnan arvon. Ja me kiitetään vaan sitä, että meidän maassa yhä suurempi ylistyslaulu saa nousta sun nimelle Jeesus. Suurempi ylistyslaulu saa nousta sun nimelle, että tuolla kaduilla ja kujilla ei kuulu koronan ääni, vaan kuuluu jo sinun ääni, Jeesus. Sun nimeä korotetaan tässä kaupungissa, sun nimeä korotetaan tässä maassa, Isä. Ja mä kiitän valtavasta levosta, ilosta, rauhasta, Isä. Ja mä kiitän, että jokainen tulee tänään kohdatuksi sillä tasolla, mitä jokainen tarvitsee, Isä. Jokainen tulkoon tänään kohdatuksi, Isä. Mä kiitän, että sulla on tänäänkin annettavaa. Sulla on tänäänkin annettavaa jokaiselle, Isä. Ja tunnet jokaisen, ja et tahdo mennä kenenkään ohi, Isä, Jeesuksen nimessä. Ja kiitos, Herra, me saadaan käydä ylistämään sinua tässä hetkessä. Elävä Herra, meidän kuninkaamme, sinun veresi kautta saamme astua Isän eteen Jeesuksen nimessä. Ja Herra, me haluamme, oikein teemme valinnan tässä hetkessä, että tuomme ylistyksemme sinulle, tuomme kiitoksemme sinulle kaikkien elämämme olosuhteiden keskeltä, jopa vaikeuksien keskeltä. Me tulemme, Herra, seurakuntana ylistämään elävää Jeesusta, halleluja. Ylistäjät, olkaa hyvä, Herran nimessä. When I think of his goodness, what he's done for me, I'm gonna jump, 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 jump all night. When I think of his goodness, what he's done for me, when I think of his goodness, what he's done for me, I'm gonna sing, sing, sing. Of his goodness, and what is that for me when I think of his goodness? What is that for me? I'm gonna shout, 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 shout all night. Hallelujah! All night. When I think of his goodness, what is that for me when I think of his goodness? What is that for me? I'm gonna dance. Hallelujah! Oh, shikaravasi! Hallelujah!
saa pelkää, kertoa tahdon tarinani. Kunnia on Herran, ylistys on Herran, loistava valoa yöhön pimeään. Kunnia on Herran, kunnia on Herran, ylistys on Herran, loistava valoa yöhön pimeään. Kunnia on Herran, kunnia, kunnia on Herran. Kunnia on Herran, kunnia on Herran,
Mister, go Mister, sieleni tilossa syy. Tuosture gyy. Go Mister, sieleni tilossa syy. Tuosture gyy. Then sings. Amen. Hallelujah. Hallelujah. What a wonderful worship team we have here. Can we give them a big hand? Mikä upea ylistysbändi meillä on. Annetaan heille iso käsi. Amen. Amen. It's wonderful to be in your church. Upea olla teidän seurakunnassa. Yes, you can be seated. Voitte istua. You know? Tiedättekös? I love Finland. Mä rakastan Suomea. I've said the same thing every night. Mä sanon tämän sama asia joka ilta. In one way, Finland is more Swedish than Sweden is Finnish. Sweden is Swedish. Eräällä tapaa Suomi on enemmän ruotsalainen kuin Ruotsi on ruotsalainen. Amen. Amen. Yeah, so I feel Swedish when I'm in Finland. Mä puhun ruotsia, kun mä oon Suomessa. Hallelujah. Hallelujah. And I love Finnish people. I have so many Finnish friends in Sweden. Ja mä rakastan suomalaisia. Mulla on niin monia suomalaisia ystäviä Ruotsissa. Hallelujah. Hallelujah. So I have to preach in English tonight. Mun täytyy tänään saarnata englanniksi. Because we are on TV. Koska meillä on TV-lähetys. And otherwise Jonas here will not be able to translate. Ja toisaalta Joonas ei pystyisi myöskään tulkkaamaan. Hallelujah. Hallelujah. So you are good? Joten sopiiko tämä teille? Amen. Amen. The message tonight is very simple. Tämän päivän sanoma on todella yksinkertainen. It's about Jesus. Se koskee Jeesusta. Hallelujah. Hallelujah. You know, if Jesus will not show up, then we can go home. Jos Jeesus ei tule tänne, niin me voidaan kaikki lähteä kotiin. Amen. Amen. If Jesus is not here, then we're just a normal club. Jos Jeesus ei ole täällä, niin tämä on ihan normaali seurahuone. Where we're singing. Jossa me vaan lauletaan. But if Jesus is coming, hallelujah. Mutta jos Jeesus tulee tänne. No, then everything can happen. Niin sit mitä tahansa voi tapahtua. Yesterday night we saw one lady, she was blind in one eye. Eilen iltana yksi nainen, jolla oli toinen silmä sokea. And before she left, ja ennen kuin hän lähti, she could read with the eye that was blind when she came. Niin hän pystyi lukemaan silmällä, joka oli sokea hänen tullessaan. Amen. Amen. I can't do any miracles. Mä en voi tehdä mitään ihmeitä. You can't do any miracles. Te ette voi tehdä ihmeitä. But Jesus. Mut Jeesus. Hallelujah. Hallelujah. That's why all our focus must be on Jesus. Siksi meidän kaikki keskittyminen täytyy olla Jeesuksessa. Hallelujah. Hallelujah. Yeah, and I have a book here. Ja mulla on kirja. Luomiskoodi. Luomiskoodi. The creation code. Creation luomiskoodi. And people are saying, what is that book about, Tommy? Ja ihmiset kysyy, että mistä tämä kirja kertoo, Tommy? This is a book about Jesus. Tämä kirja kertoo Jeesuksesta. And part of the message I have here tonight. Ja osa mun tämän päivän sanomasta. Is the content of the book. On tämän kirjan sisältöä. You see, because when God created heaven and earth. Koska kun Jumala loi taivaan ja maan. When he created universe. Kun hän loi universumin. It was created in true and to Jesus. Se luotiin Jeesukseen, Jeesuksessa ja Jeesuksen kautta. Amen. Amen. So there is a name in universe. Joten on nimi ympäri universumia. That everything has to listen to. Se nimi, jota kaiken täytyy kuunnella. The cells in your body. Se on solut sinun kehossa. The atoms. Atomit.
I mean dead material. Kuollut materiaali. The birds. Linnut. The sea. Meri. The animals. Eläimet. Because everything is created in Jesus. Koska kaikki on luotu Jeesuksessa. That is the creation code. Niin se on luomiskoodi. Hallelujah. Hallelujah. So when I'm saying Jesus here tonight. Joten kun mä sanon täällä Jeesus tänä iltana. Even the chairs, they have to listen. Niin jopa tuolien täytyy kuunnella. Because they are part of the universe. Koska se on osa myös tätä universumia. Amen. Amen. That's why Jesus said. Siksi Jeesus sanoi. Even the stones will shout. Jopa kivet laulavat. Because they can hear the creation code, and the creation code is the name Jesus Christ. Koska he kuulevat luomiskoodin, ja luomiskoodi on Jeesus Kristus. Hallelujah. Hallelujah. So this is for you tonight. Tämä on teille tänään. We have some books out there, and my brother Jarno. Ja veljeni Jarno on järjestänyt kirjoja. He has a great book as well. Ja hän on kirjoittanut myös Hallelujah. Kirjan. And we're selling it tonight for 10 euros, I think. Ja kympiin kappale tänä iltana. Normally we would take 100 euros for them. Normaalisti se olisi 100 kappale. But tonight is 10 euros. Mutta tänään vaan 10. Hallelujah. Hallelujah. Can you slap your neighbor and say that's a good bargain? Voitko sä tänä sanoa tönästä naapuria ja sanoa, että se on hyvä diili? Come on out. Slap your neighbor and say that's a good bargain. Tönästä naapuria ja sanoa, että nyt on hyvä tarjous. Ah, hyvä, hyvä. Amen. Amen. And you know, one more thing, then I will start to preach. Ja yksi vielä ennen kuin mä saarnaan. Every month I write a letter. Joka kuu mä kirjoitan kirjeen. In Finnish. Suomeksi. Or in Swedish. Tai ruotsiksi. Or in English. Tai englanniksi. Or in Hindi. Tai hinduksi. Hallelujah. Hallelujah. In many languages. And this is not a letter where I ask you for money. Ja tää ei oo mikään rahankerjuukirja. You know when we are here tonight. Kun me olemme täällä tänään. I have one message. Mulla on yksi sanoma. But that one message can talk to each one of you. Mutta se sanoma voi puhua jokaiselle teistä. In an individual way. Yksilöllisellä tasolla. So I pray to God. Joten mä rukoilen Jumalalta. Because I know that through my letter. Koska mä haluan, että mun kirjeen kautta. I can minister to you. Mä voin palvella teitä. And people they are writing say, Tommy, how can you know everything about my life? Ja ihmiset kirjoittaa mulle ja sanoo, että miten sä voit Tommi tietää mun elämästä näin paljon? I don't know anything about your life. Mä en tiedä mitään sun but elämästä. When I write my letters. Mutta kun mä kirjoitan mun kirjeen. It's under the anointing. Niin se on siinä voitelun alla. And the Holy Spirit. Jonka Pyhä Henki antaa. Can through my letters. Ja se tuli mun kirjeeseen. Ministers to all of you. Ja palvelee teitä kaikkia. Who are here tonight. Jotka ootte täällä tänään. Hallelujah. Hallelujah. So and it's a paper letter. Ja se on ihan konkreettinen fyysinen kirje. I'm a little bit old school. Mä oon vähän vanhanaikainen. No emails. Ei sähköposteja. I want you to get a paper letter. Mä haluan, että sä saat paperisen kirjeen. So you can feel the anointing in the paper. Että sä voit tuntea sen voitelun paperissa. Hallelujah. Hallelujah. You know there was power in Jesus Christ. Tiedät, sä oli voima Jeesuksessa. You know what we did? I can say it because we're in Finland now. Mä voin sanoa sen, kun me ollaan nyt Suomessa. My wife. Minun vaimo. Now I won't tell about my wife because that she can get in trouble. But I tell you about another guy. Mä en kerro vaimosta, kun hän joutuu ongelmiin. Mä kerron toisesta ihmisestä. He had problem at his working place. Hän oli ongelma työpaikalla. So we took a cloth. Joten me otettiin vaate. Amen. I prayed for the cloth. Ja mä rukoilin sen vaatteen puolesta, he sen liinan. He took it to his work. Hän vei sen töihin. And the situation changed. Ja se tilanne muuttui. Hallelujah. Hallelujah. I have one sister in the Lord. Mulla on yksi sisko pohjoisessa. She has kind of a place for women that is not feeling good. Hänellä on semmoinen naisellinen paikka, jossa ei ole hyvä tunne. Some of them they have been violated by the husbands. Ja jotkut heistä on heidän miehensä satuttamia. Some have been drug addicts. Ja jotkut on ollut huumeaddikteja. And she got one woman, she had a mental illness. Ja yksi nainen, jolla oli mielenterveysongelma. And she was just crazy. Ja hän oli ihan hullu. So they could have only one customer. Joten hän pystyi ottaa vain yhden asiakkaan. And they said, Tommy, can you do something about it? Ja hän kysyi, että Tommi, voiko sä tehdä jotain because tämän I couldn't visit the place because it was a hidden place. Koska mä en voinut mennä sinne, kun se oli niin kuin salainen paikka. Amen. Amen. So we prayed for this cloth. Joten me rukoiltiin tämän liinan puolesta. And we put it into the clinic she had. Ja me laitettiin se hänen klinikalle. Under her bed. Hänen sängyn alle. Under the pillow. Tyynyn alle. And this woman, she wasn't a believer. Ja tämä nainen ei ollut uskova. She was just crazy. Hän oli vaan hullu. When
we put the prayer cloth under her pillow. Kun me laitettiin se rukousliina hänen tyynyn alle. When she woke up next morning. Kun hän heräsi seuraavana aamuna. She had changed her mood. Ja hänen mielensä oli muuttunut. She wanted to accept Jesus Christ. Hän halusi vastaanottaa Jeesuksen. And the atmosphere in the clinic it changed. Ja se klinikan ilmapiiri muuttui. Hallelujah. Hallelujah. Why I'm telling you that? Ja miksi mä kerron teille tämän? Because we are talking about Jesus. Koska me puhutaan Jeesuksesta. Hallelujah. Hallelujah. He is the DNA code. Hän on DNA koodi. So when we pray in the name of Jesus, kun me rukoillaan Jeesuksen nimessä, he can affect everything. Hän voi muuttaa kaiken. Can you say hallelujah? Voitko sanoa hallelujah? Amen. Amen. So when my letter is coming to you, joten kun mun kirje tulee sun luokse, expect a miracle. Odota ihmeen tapahtumaa. Hallelujah. Hallelujah. Because I expect a miracle. Koska mä odotan ihmettä. Amen. Amen. Hallelujah. So hallelujah. We will send the list around. Joten me jaetaan nyt useampi lista ympäri. Come on. And give them a pen as well. Kynän kanssa. Hallelujah. Everything is there. Everything is there. Yeah, write your name. Shukuhuramantini. Shularamas. Are you good? Onks kaikki hyvin? Come on, are you good? Onks kaikki hyvin? Amen. Can you say hallelujah? Voitteko sanoa hallelujah? Amen. You know, tiedättekö? I will continue my preaching from yesterday. Mä jatkan mun eilistä saarnaa. But I have something very special for you today. Mut mulla on jotain tosi erityistä teille tänään. Amen. Can you say God he has something special for me today? Voitko sanoa, että Jumalalla on jotain erikoista mulle tänään? One more time. Say God has something special for me. Sanokaa Jumalalla on jotain erityistä mulle. Amen. Amen. Okay. So I will tell you something about what I said yesterday. Mä kerron jotain siitä mitä mä eilen sanoin. In the Gospel of John. Johanneksen evankeliumissa. In chapter 5. Luvussa 5. Jesus is coming to Jerusalem. Jeesus tulee Jerusalemiin. In Jerusalem there was a place named Bethesda. Ja Jerusalemissa oli paikka nimeltä Bethesda. And at Bethesda there were two pools. Ja Bethesdassa oli kaksi allasta. And Bethesda means the house of grace. Ja Bethesda tarkoittaa armon talo. It's like when we are here today. Se on kuin me olemme täällä tänään. We are in the house of grace. Me olemme armon talossa. Amen. Amen. And there was a very special thing about this house of grace. Ja tässä armon talossa oli jotain hyvin erityistä. Because all the poor people. Koska kaikki köyhät ihmiset. You know, the cripples. Kaikki rammat. Paralyzed. Halvaantuneet. People who were sick by cancer. Syöpää sairastavat. They were lying there. He makas siellä. Under the roof. Sen katon alla. Every day. Joka päivä. That's the place where they gathered. Siinä ne kokoontui. And people, they gave gift to them. Ja ihmiset antoi lahjoja heille. So that they could survive. Jotta he selviäisivät. And some of them have been there for a very long time. Ja jotkut heistä oli ollut siellä pitkän aikaa. And you know one guy. Ja tiedätkö yksi mies? He had been there for 38 years. Hän oli ollut siellä 38 vuotta. Can you imagine that? Voitteko te kuvitella? The same place. Samassa paikassa. The same spot. Samassa pisteessä. And back then. Ja siihen aikaan. You know, people didn't brush their teeth. Ihmiset ei hirveästi pesty niiden hampaita. They didn't have any washrooms. Eikä niillä ollut vessoja erikseen. So all these disabled people. Ja kaikki nämä rammat ihmiset. Sick people. Sairaat ihmiset. They were just laying there. Ne vaan makas siellä. Didn't smell so good. Se ei haissu niin hyvältä. You wouldn't feel good if you would come to those people. Sä et olisi voinut kovin hyvin, jos olisit mennyt heidän luokse. And then one day Jesus is coming. Ja sitten eräänä päivänä Jeesus tulee. And you say, why were they gathering around the pool? Ja sä kysyt ja ihmettelet, miksi ne kokoontui sinne veden ympärille? Because they believed. Koska he uskoi. That there was an angel. Et siellä oli enkeli. Coming down from heaven. Joka tuli taivaasta. And when he stirred up the water. Ja kun hän kuohutti sen veden. The first guy who jumped into the water. Ensimmäinen, joka hyppäsi veteen. Would be healed. Paranee. Amen. Amen. But there was only one problem. Mutta oli vain yksi ongelma. No one had ever got healed. Kukaan ei ollut koskaan parantunut. When jumped into the water. Kun hän hyppäsi veteen. Because you must understand. Koska teidän täytyy ymmärtää. That all Christian faith. Et kaikki kristitty usko. Is not really Christian faith. Ei ole oikeasti kristityn uskoa. Amen. Amen. There are a lot of Christians. On paljon kristittyjä. There are a lot of pastors. On paljon pastoreita. We have a lot of theology. Meillä on paljon teologiaa. But not all Christian faith. Mut ei kaikki kristittyjen usko. Is really Christian faith. On oikeasti kristillistä uskoa. They were laying here in the
house of grace. He makas täällä armon talossa. And they were waiting for a miracle to happen that would never ever happen. Ja ne odotti ihmettä tapahtuvaa, joka ei koskaan tulisi tapahtumaan. Amen. Amen. You know, I've been preaching now for 30 years. Tiedätkö, mä oon saarnannut 30 vuotta. And you see, the more I preach, ja mitä enemmän mä saarnaan, and the more experience I get, ja mitä enemmän kokemusta mä saan, the simpler my message is getting. Sitä yksinkertaisemmaksi mun sanoma tulee. Hallelujah. Hallelujah. I'm afraid when people get when they get complicated. Mä vähän huolestun, kun ihmiset menee monimutkaiseksi. The more complicated the theology is, mitä monimutkaisempi teologia on, the more worried I will be. Sitä huolestuneempi mä oon. Okay, because you understand that the gospel. Koska ymmärtäkää, että evankeliumi. It's not complicated. Ei ole monimutkainen. The gospel, it's very simple. Se on tosi yksinkertainen. And the gospel has a name. Ja sillä evankeliumilla on nimi. And that name is really the only thing you need to know. Ja se nimi on ainoa, mitä sun tarvii tietää. And that is the name Jesus Christ. Ja se on nimi Jeesus Kristus. Hallelujah. Can you shout Jesus? Voiko sä sanoa Jeesus? And you know, I'm not against education. Ja mä en ole koulutusta vastaan. I'm a trained teacher. Mä oon ihan ammattiopettaja. But you see, when we have a revival now in the Himalayas. Kun meillä on esimerkiksi nyt Himalajalla herätys. Amen. Amen. And they don't have any Bibles. Eikä niillä ole raamattuja. They don't know any theology. Ne ei tiedä teologiaa. But they know Jesus. Mutta ne tuntee Jeesuksen. Hallelujah. Hallelujah. When you are getting saved. Kun te pelastutte. The Bible says that you will get the word into your heart. Raamattu sanoo, että te saatte sanan teidän sydämeen. So the way to know the correct theology. Joten se oikea tapa tuntea se oikea teologia. It is to come to closest Jesus as you can come. On tulla niin lähelle Jeesusta kuin sä pystyt. Do you understand me? Ymmärrättekö te? Hallelujah. Hallelujah. And we can see when the theology is coming. Ja me nähdään, kun teologia tulee. The revival is going down. Niin herätys laskee. Hallelujah. Hallelujah. When white preachers are coming to Africa. Kun valkoiset saarnaajat tulee Afrikkaan. We are going to teach them about all our theology. Me opetetaan heille kaikki meidän teologia. Revival is going down. Niin herätys lakkaa. Because revival is not 4 years in the university. Koska herätys ei tarkoita 4 vuotta yliopistossa. Revival is to walk in the power of Jesus Christ. Se on Jeesuksen nimi ja voima työssä. Hallelujah. Hallelujah. I've 6 years at the university. Mä oon ollut 6 vuotta yliopistossa. And that is good. Ja se on hyvä. But it will not help you tonight. Mut se ei auta teitä tänä iltana. Hallelujah. Hallelujah. Theology will not help you tonight. Teologia ei auta teitä. But Jesus can help you tonight. Jeesus voi auttaa sua tänään. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Do you understand what I'm saying? Ymmärrättekö te, mitä mä sanon? So you have to be careful. Joten teidän täytyy olla varovaisia. Because all Christian faith. Koska kaikki kristittyjen usko. Is not really Christian faith. Ei ole oikeasti kristillistä uskoa. And the more complicated, ja mitä monimutkaisempaa se the on, more careful you have to be. Sitä varovaisempi teidän täytyy olla. Amen. Amen. Therefore Jesus is saying, näin ollen Jeesus sanoo, in John chapter 14, Johannes 14, and verse 6, jae 6, he's saying, I am the way. Hän sanoi, että mä oon tie. Come on, can you say, he is the way. Hän on tie. I am the truth. Minä olen totuus. Can you say, he is the truth. Voitteko sanoa, hän on totuus. And then he's saying, I am the life. Ja minä olen elämä. Can you say he is the life? Voitteko sanoa hän on elämä? No one can come to the Father except through me. Kukaan ei voi tulla isän luokse paitsi minun kauttani. Hallelujah. Hallelujah. It's all about Jesus. Kaikessa on kyse Jeesuksesta. And Paul is saying to the Galatians. Listen, Paavali sanoo galatalaisille. You can just follow me here. He says, "O foolish Galatians." Galatalaisille 3. Who has bewitched you? Kuka on teidät lumonnut, joiden silmien eteen Jeesus Kristus oli kuvattu ristiinnaulittuna. Have you said it? Yeah. Amen. Amen. I mean, they got Jesus Christ. Heillä oli Jeesus. And this was 2000 years ago. Ja tämä oli 2000 vuotta sitten. Now still they were a Christian church. Ja silti ne oli kristitty seurakunta. They said that they were Christian believers. Ja ne sanoivat, että ne oli kristittyjä uskovia. And that they had a Christian faith. Ja että heillä oli kristillinen usko. But now Paul is writing to them. Mutta nyt Paavali kirjoittaa and heille. And saying that your Christian faith is not really a Christian faith. Ja sanoi, että teidän kristittyjen usko ei ole oikeasti kristillistä uskoa. It's too much theology. Se on silti teologiaa. It's too much puffed up knowledge. Se on liikaa pumpattua tietoa. We have to do the journey one more time. Meidän täytyy käydä tämä matka kerran uudestaan. Hallelujah. Hallelujah. You got saved. Sä pelastit.
pelastuit. And you felt the power. Ja sä tunsit voiman. When Jesus was portrayed as crucified before you. Kun Jeesus kuvattiin ristiinnaulittuna sun edessä. Hallelujah. Hallelujah. If you want a miracle here tonight. Jos te haluatte ihmeen täällä tänään. There's only one way. On vain yksi tapa. I must in under the presence of the Holy Spirit. Mun pitää Pyhän Hengen voiman alla. Draw a picture for you. Piirtää kuva teille. So you can see the crucified Jesus Christ. Jotta te näette ristiinnaulitun Jeesuksen. When you can see Jesus. Kun te näette Jeesuksen. Then the miracle will happen. Niin silloin se ihme tapahtuu. Hallelujah. When you can see Jesus. Kun sä voit nähdä Jeesuksen. That's when everything will change in your life. Silloin kaikki tapahtuu sun elämässä. Muuttuu. Can you shout hallelujah? Voitko sanoa hallelujah? Amen. Amen. It's all about Jesus. Kaikessa on kyse Jeesuksesta. Slap your neighbor and say it's all about Jesus. Läpäisi sun naapuri ja sano, että kaikessa on kyse Jeesuksesta. Can you say it's all about Jesus? Sano, että kaikessa on kyse Jeesuksesta. It's all about Jesus. Kaikessa on kyse Jeesuksesta. It's all about Jesus. Kaikessa on kyse Jeesuksesta. It's all about Jesus. Kaikessa on kyse Jeesuksesta. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. You know? Tiedätkö? Come on now. Come on. I will show you something else. Mä näytän teille jotain muuta. In the book of Hebrews. Hebrealaiskirjeessä. It says here from chapter 1 and verse 4. 1 ja 4. That his name. Että hänen nimi. Having become so much better than the angels. On tullut niin paljon enkeleitä suuremmaksi. He has by inheritance obtained a more excellent name than they. Kuin hänen perimänsä nimi on heidän nimeään jalompi. Amen. Amen. And then we will go to the book of Ephesians. Ja sitten mennään Efesolaiskirjeeseen. Chapter 6. Jae 6. Amen. Amen. And it says here. Ja siellä sanotaan. Finally, brethren, be strong in the Lord and in the power of his might. Verse 10. Jakeesta 10. Put on the whole armor of God. Lopuksi vahvistukaa Herrassa ja hänen väkevässä voimassaan. Pukekaa yllenne Jumalan koko taisteluvarustus. Voidaanko ne kestää paholaisen juonet? Emmehän me taistele verta ja lihaa vastaan. Vaan hallituksia. Powers, ja henkivaltoja. Energies, eneen voimia. Rulers of the darkness of pimeydessä this hallitsevia maailmanvaltiaita vastaan. Listen to me now. Kuunnelkaa. You know, we have three archangels. Tiedätkö, meillä on kolme arkkienkeliä. It is Gabriel. Gabriel. It is Michael. Mikael. And then it is Lucifer. Ja sit Lucifer. Who became the devil. Kenestä tuli paholainen. And the Bible says. Ja Raamattu sanoo. That Jesus. Et Jeesus. He has a more excellent name. Et hänellä on suurempi nimi. Than the angels. Kuin enkeleillä. Amen. Amen. People they may call upon idols. Ihmiset voi tehdä epäjumalia. They may call upon angels. Ne voi kutsua enkeleitä. But there is one name. Mut on yksi nimi. That is above the name of the angels. Joka on kaikkia enkeleitä ylempänä. And that is the name of Jesus. Ja se on nimi Jeesus. Amen. And then Paul is saying. Ja sit Paavali sanoo. That we are wrestling. Et me ei taistella. The fight you have in your life. Tai me taistellaan ja se taistelu joka sulla on elämässä. It's not against flesh and blood. Ei ole verta ja lihaa vastaan. What he's saying is not against men. Mitä se tarkoittaa, niin se ei ole, että se on ihmisten välistä. But it's spiritual forces in the darkness. Vaan se on pimeyden henkivaltoja vastaan. And I've been thinking about that. Ja mä oon miettinyt sitä. He's saying that the fight is not against men. Hän sanoi, että ei se ole ihmisten välinen sota. But against spiritual forces that you can't see. Vaan näkymättömiä voimia vastaan. And then I've said to Paul. Why don't you teach me more about that? Why don't you teach me more? Yeah. Sit sille, että miksi sä et opeta mulle enemmän tästä? Why isn't telling us more about these spiritual forces? Miksi meillä ei opeteta enemmän näistä hengellisistä voimista? Why isn't they revealing more how we shall fight them? Miksi ne ei paljasta meille enemmän taistelukeinoja? Why don't it describe the kingdom of Satan? Miksi ei kuvata meille saatanan kuningaskuntaa? And Jesus he is saying. Ja Jeesus sanoo. The rule of this world is coming. Tän maailman valtias on tulossa. Amen. Amen. When Satan is coming to Jesus. Kun saatana tulee Jeesuksen luokse. He's saying to Jesus, if you worship me. Hän sanoo Jeesukselle, että jos sä palvot mua. I can give you all the kingdoms of the world. Mä annan sulle koko maailman kuningaskunnan. And I can give you the teaching that Jesus has given us about the spiritual dimension
in 5 minutes. Ja mä voin antaa teille sen opetuksen, mitä Jeesus antoi hengellisestä ulottumuudesta 5 minuutin sisään. We have some very, very short fragments about the kingdom of Satan. Meillä on jotain pieniä palasia saatanan valtakunnasta. Why isn't the Bible giving us more teaching? Miksei Raamattu opeta tästä meille enemmän? If the fight is against the spiritual forces. Jos taistelu on hengellisiä voimia if vastaan. If the devil is so mighty. Jos se paholainen on niin voimakas. That he could offer Jesus all the kingdoms of the world. Että hän voi tarjota Jeesukselle koko maailman kuningaskunnan. Listen to me now. Kuunnelkaa. If I would like to become a tennis player. Jos mä haluaisin ryhtyä tennispelaajaksi. When I was younger. Kun mä olin nuorempi. Amen. Amen. Have you heard about Djokovic? Oletteko te kuullut Djokovicista? You know Djokovic, he is the best tennis player in the world. Djokovic on maailman paras tennispelaaja. He is number one for 10 years. Hän on ollut numero yksi 10 vuotta. Amen. Amen. And if he would come to me. Jos hän olisi tullut mun luokse. And he would say, Tommy, you have the talent. Ja hän olisi sanonut, että Tommi, sulla on talentti. I will train you. Mä koulutan sut. And I will teach you to play tennis like I am playing tennis. Ja mä opetan sut pelaamaan tennistä yhtä hyvin kuin mä. Amen. Amen. Then I would know. Niin sit mä tietäisin. That if I could play tennis as Djokovic. Et jos mä voisin pelaa tennistä Djokovicin kaltaisesti. I don't have to learn from someone else. Mun ei tarvi oppia keneltäkään muuta. Because he will beat everyone else. Koska hän voittaisi kaikki muut. Do you understand the point here? Ymmärrättekö tämän pointin? He is number one. Hän on numero yksi. If I play tennis as Djokovic. Jos mä pelaisin tennistä kuin Djokovic. Then I will be the world champion. Niin mä voittaisin maailman mestarin. Amen. Amen. We have some tennis players in Sweden. Meillä on jotain ruotsalaisia tennispelaajia. But they can never teach me to be best in the world. Mutta ei voi koskaan mua opettaa olemaan maailman because paras. Because their ranking is too low. Koska he on liian alhaisia rankingilta. Amen. Amen. So I could teach tennis from the best one. Joten mä haluaisin oppia parhaalta tennistä. Then I will be the best one in tennis. Ja tällöin mä olisin paras tennispelaaja. And then I understood. Ja sit mä ymmärsin. Why the Bible isn't talking about Satan. Et miksi Raamattu ei puhu saatanasta? They are not teaching us about the problem. He ei opeta meille ongelmasta. Why? Miksi? They are teaching us the solution. He opettaa meille ratkaisun. Amen. Amen. What the Bible is saying? Mitä Raamattu sanoo? We don't give time to tell you more about Satan. Me ei vietetä enempää aikaa opettamassa saatanasta. But we will teach you how you can play tennis as Djokovic. Me opetetaan miten sä voit pelaa tennistä kuin Djokovic. Because if you can preach as Jesus did. Koska jos sä voit saarnata niin kuin Jeesus saarnasi. If you can pray as Jesus did. Jos sä voit rukoilla niin kuin Jeesus rukoili. Hallelujah. If you can cast out demons. Jos sä voit ajaa ulos demoneita. With the same power. Sillä samalla voimalla. That Jesus did cast out the demons. Millä Jeesus ajoi ulos niitä. Then you don't need to know anything about the enemy. Niin sun ei tarvi enää tietää mitään vihollisesta. Because you will for sure walk in victory. Koska sä todellakin tulet vaeltamaan voitossa. Hallelujah. Hallelujah. So you don't need to know anything about the devil. Joten sun ei tarvi tietää mitään saatanasta. Because he has a very low ranking. Koska hän on tosi alhainen tasoltaan. Amen. Amen. But if you learn to know everything about Jesus, mut jos sä opit kaiken Jeesuksesta, if you will play like Jesus played, jos sä rukoilet kuin Jeesus rukoili, then you will have the victory that voitto, Jesus had. Mikä Jeesuksella oli. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. This is so good. Tämä on hyvä. Amen. Amen. And listen to me now. Kuunnelkaa. And that is why Paul is saying. Ja siksi Paavali sano. In Philippians chapter 3. Filippiläisille 3. And verse 10. Jae 10. Listen to me now. Kuunnelkaa. The anointing is so strong. Voitelu on niin voimakas. All over my body. Something is about to happen here tonight. Jotain tulee tapahtuu täällä tänään. This is an atomic bomb. Tää on atomipommi. Something is about to happen. I said something. I said get ready. Something is about to happen. Valmistautuko jotain tulee tapahtumaan. Oh, it says that I may know. Oh. Listen. It says that I may know him. Haluan tuntea Kristuksen. Paul didn't say that I need more theology.
Paavali ei sanonut, että me tarvii lisää teologiaa. He didn't say we need more universities. Hän ei sanonut, että me tarvitaan enemmän yliopistoja. No. He said that I may know him. Mä haluan tuntea hänet. And the power. Ja hänen ylösnousemuksensa. And I said and the power. Ja mä sanon ylösnousemuksensa. I said and the power. Ylösnousemuksensa. I said and the power. Ylösnousemuksensa. Of his resurrection. Voiman. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. That is why he is not talking more about the devil. Siksi hän ei puhu enempää paholaisesta. He's saying that the fight is not against flesh and blood. Hän sanoo, että se taistelu ei ole lihaa ja verta vastaan. But the way, hallelujah. Mutta se tapa. To beat the principalities. Voittaa henkivallat. Is if you may know more. On, että jos sä tunnet lisää. Learn to know more. Opit tuntemaan paremmin. About the resurrection power. Ylösnousemusvoimasta. In Jesus Christ. Hallelujah. Elikkä Jeesuksesta Kristuksesta. Amen. Amen. It was not theology that divided, the Red Sea. Joka jakoi punaisen meren. It was the power of God. Se oli Jumalan voima. Hallelujah. Hallelujah. Amen. And the power, it is in the name of Jesus. Ja se voima on Jeesuksen nimessä. And that was Paul is saying in Ephesians. Come on now. Are you here? Ja se Paavali sanoo Efesolaisille. Ootteko te täällä? Amen. Amen. From verse 20. The mighty power that he worked in Christ. Efesolaisille 1:20. When he raised him from the dead. 1:20. Tällä voimallaan hän vaikutti Kristuksessa herättäessään hänet kuolleista. Seated him at his right hand. Ja asettaessaan hänet istumaan oikealle puolelle. In the heavenly places. Taivaallisissa. Says far above. Sano ylemmäksi. Can you say that far above? Voitko sä sanoa ylemmäksi? Far above. Ylemmäksi. Far above what? Ylemmäksi mitä? Far above all principality and power and might and dominion and every name that is named. Ylemmäksi kaikkea hallitusta ja valtaa, voimaa ja herruutta ja jokaista nimeä. Listen to me now. The fight is against the principalities. The fight is against the principalities. Se taistelu on henkivaltoja vastaan. The fight is not against flesh and blood. Se ei ole lihaa ja verta vastaan. But there is a name that is above the principalities. Mutta on nimi, joka on henkivaltojen yläpuolella. And that is the resurrected Jesus Christ. Ja se on ylösnoussut Jeesus Kristus. Amen. So when you learn to know his resurrection power. Joten kun sä opit tuntemaan hänen ylösnousemusvoimansa. Then that power is above the principalities. Niin se voima on henkivaltojen yläpuolella. And they will be below you. Ja ne on sun alapuolella. Hallelujah. Hallelujah. So what I want to know. Joten mitä mä haluan tietää. I mean I'm 61 now. Mä oon nyt 61. I'm stuffed with theology. Ja mä oon täynnä teologiaa. But I understand that cannot help me. Mut ymmärtäkää, se ei auta mua. I need more. Mä tarvin enemmän. Of the resurrection power. Ylösnousemusvoimaa. Of Jesus Christ. Joka tulee Jeesuksesta. All of us here, we need more. Me tarvitaan enemmän. Of the resurrection power of Jesus Christ. Jeesuksen ylösnousemusvoimaa. Finland needs more. Suomi tarvitsee enemmän. Of the resurrection power of Jesus Christ. Ylösnousemusvoimaa Jeesuksesta. Hallelujah. Hallelujah. That is the solution of our problem. Se on meidän ratkaisuimme ongelmien. Can you shout hallelujah? Voitko sanoa hallelujah? Say it's all about Jesus. Kaikessa on kyse Jeesuksesta. Jesus. Jeesus. Jesus. Jeesus. Jesus. Jesus. Amen. Amen. Do you get me? Saatteko te kiinni? Amen. Amen. One more scripture. Yksi vielä. Philippians chapter 3. Filippiläisille 3. Sukka maata lehti kiinni. Kula brabossi kiande. Amen. Amen. And verse 10. Ja no, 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 no. Philippians chapter 2. Filippiläisille 2. I love this. Mä rakastan tätä. Let the mind be in you. Verse 5. Jae 5. 2 ja 5. Olkoon teillä se mieli. Which also was in Christ. Joka myös Kristuksella Jeesuksella oli. Amen. Amen. Think like Jesus. Ajatelkaa kuin Jeesus. Then you will talk and act like Jesus. Niin sä puhut ja toimit kuin Jeesus. Who being in the form of God. Hänellä oli Jumalan muoto. Didn't consider it robbery to be equal with God. Mutta hän ei katsonut saaliksen olla Jumalan kaltainen. But made himself of no reputation. Vaan tyhjensi itsensä ja otti orjan muodon. Taking the form of a bond servant. And coming in the likeness of men. Hän tuli ihmisen kaltaiseksi. And being found in the appearance as a man. Ja hänet havaittiin olemukseltaan sellaiseksi kuin ihminen. He humbled himself. Hän nöyryytti itsensä. Hallelujah. Hallelujah. And became obedient to the point of death. Ja oli kuuliainen kuolemaan asti. Even in death of the cross. Aina ristin kuolemaan asti. And now it's coming. Get ready. Ja nyt se tulee, valmistautukaa. Therefore God also. Sen tähden Jumala on has highly exalted him, korottanut hänet korkealle, and given him the name, ja antanut hänelle nimen, which is above every name, kaikkia muita nimiä above every name,
korkeamman kaikkia nimiä. The name of Jesus. Niin että jokaisen every knee should bow. Polven on notkistuttava Jeesuksen of nimeen. Those in heaven. Niin taivaassa. And of those on earth. Kuin maan päällä. And of those under earth. Ja maan alla. And that every tongue. Ja jokaisen kielen. Should confess. On tunnustettava. That Jesus Christ. Isän Jumalan kunniaksi. Is Lord to the glory of God the Father. Jeesus Kristus on Herra. Hallelujah. Hallelujah. Listen to me now. Every name. Every name. Jokainen nimi. Look at me. Every name. Kuunnelkaa jokainen nimi. In heaven. Taivaassa. Every name on earth. Jokainen nimi maan päällä. And every name under earth. Jokainen nimi maan alla. They will confess. Tulee tunnustamaan. That Jesus, hallelujah. Et Jeesus, hallelujah. Is the King of Kings. On kuninkaiden kuningas. And the Lord of Lords. Ja Herrojen Herra. Amen. Amen. So you must understand. Joten teidän täytyy ymmärtää. You can call upon many names. Et sä voit kutsua monta nimeä. But there is only one name. Mut on vain yksi nimi. That always can help you. Joka voi. And that is the name of aina Jesus. Auttaa sua, ja se on Jeesus. When we are here tonight. Kun me ollaan täällä tänä iltana. You see, everything has a name. Kuules, katsos, kaikella on nimi. You know, my name is Tommy. Mun nimi on Tommy. And my brother here, his name is Tommy as well. Ja hän on myös Tommy. He drove me today. Hän ajoi mut tänne tänään. So there was a double anointing in the car. Joten oli kaksi tupla voitelu autossa. Two Tommy, hallelujah. Kaksi Tommia. Amen. You see, so, and we have names here. Ja meillä on jokaisella nimi täällä. Your church has a name. Teidän seurakunnalla on nimi. Your city has a name. Teidän kaupungilla on nimi. Amen. Amen. Your nation has it has a name. Teidän valtiolla on nimi. Everything has a name. Kaikella on nimi. Demons they have names. Demoneilla on nimet. Angels have names. Enkeleillä on nimet. Do you see? Näetkö? Sicknesses they have names. Sairaudella on nimet. Mental illnesses have names. Mielenterveysongelmilla on nimet. Everything it has a name. Kaikella on nimi. But you see, there's one name. Mut näetkö, on yksi nimi. That is above all names. Joka on kaikkien nimien yläpuolella. Amen. So when you are here tonight. Joten kun sä oot täällä tänään. Whoever you are. Kuka ikinä sä oot. And you have say, Tommy, I have a problem. Ja sä oot sanonut, että Tommy, mulla on ongelma. And then I say, can I have the name of your problem? Ja sit mä kysyn, voiko mä saada sun ongelman nimen? Because your problem it has a name. Koska sun ongelmalla on nimi. It may rheumatism. Se voi olla reuma. It can be cancer. Se voi olla syöpä. It can be that you are broke. Se voi olla, että sä oot rikki. It can be mental illness. Se voi olla mielenterveysongelma. It can be so many things. Se voi olla niin monta asiaa. You are unemployed. Se voi olla työttömyys. But there is one name. Mut on yksi nimi. That is above every other name. Joka on kaikkia muita nimiä korkeammalla. And then Paul saying. Ja se Paavali sanoi. That there may be a spiritual force. Et voi olla hengellinen voima. Behind your problem. Sun ongelman takana. But I know a name. Mut mä tiedän nimen. That is above. Joka on yläpuolella. The spiritual force that is behind your problem. Sun ongelman hengellisen voiman Amen. Yläpuolella. So when we pray tonight. Joten kun me rukoillaan tänään. We will not pray in the name of Buddha. Me ei rukoilla Buddhan nimessä. We will not pray in the name of some authority. Me ei rukoilla jonkun valta-asemassa olevan ihmisen puolesta. Some politician. Jonkun poliitikon. We will pray in the name of Jesus. Me rukoillaan Jeesuksen nimessä. We will use the name. Me käytetään nimeä. That is above the name of your problem. Joka on sun ongelman yläpuolella. Hallelujah. Hallelujah. And we pray in the name of Jesus tonight. Ja kun sä rukoilet Jeesuksen nimessä. What will happen? Mitä tapahtuu? It is that your problems they have to go. On, että sun ongelmien täytyy Because mennä. We will attack it. Koska me hyökätään sitä kohti. In the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. Can you say in the name of Jesus? Voitko sanoa Jeesuksen nimessä? Can you take your fist like this? Voitko ottaa sun nyrkin ilmaan? And say tonight. Ja sano, että tänä iltana. I will attack my problem. Mä hyökkään mun ongelmia. With the mighty name of Jesus. Jeesuksen väkevässä nimessä. Can you say in the name of Jesus? Jeesuksen nimessä. Come on now, in the name of Jeesuksen Jesus. Nimessä. Everybody, in the name of Jeesuksen Jesus. Jeesuksen nimessä. In the name of Jeesuksen Jesus. Jeesuksen nimessä. Say hallelujah. Sano hallelujah. Amen. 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 You know I jumped out of the helicopter. Tiedätkö, mä oon hypännyt helikopterista. There were 20,000 Hindus. Oli 20,000 hindua. They didn't know anything about Jesus. Ne ei tuntenut ollenkaan Jeesusta. They said Jesus, what is that? Is that something you can eat? Ne kysyivät, onko Jeesus jotain, mitä sä voit syödä? I mean, how do you preach to 20,000 Hindus? Siis miten sä saarnaat 20,000 hindulle? You can't tell them about Moses or David. Sä et voi kertoa niille Mooseksesta tai Davidista. You can't say you know this parable. Sä et voi sanoa, että hei, tunneeko sitä vertauskuvan? Amen. Amen. But you know, since I'm a spiritual authority, mutta koska vaan niinku hengellinen johtoasemassa oleva henkilö, they will obey me. Niin ne kuuntelee mua. So you know what I did?
Niin tiedättekö mitä mä tein? I told him, lift up your hands. Mä sanoin, että nostakaa teidän käsi. And I will tell your name. Ja nyt mä kerron sun nimen. That name is Jesus. Se nimi on Mä kerron teille nimen, se nimi and on that Jeesus. Is the highest name in universe. Se on universumin korkein nimi. And now I will call upon him. Ja nyt mä kutsun häntä. And when you call upon him. Ja kun mä kutsun häntä. Things will start to happen. Asioita alkaa tapahtua. Hallelujah. Hallelujah. So I mean, can you imagine 20,000 Hindus lifting up their hands? Voitteko kuvitella, että 20,000 Hindua nosti niiden käden ylös? Amen. Amen. And I told them to say after me. Ja mä sanoin heille, että toistakaa mun perästä. And they didn't know what they said, but they said it. Ja ne ei tiennyt, mitä ne sanoo, mutta ne hallelujah. They said, in the name of Jesus, ne sanoo, että Jeesuksen nimessä, we receive Jesus, me otetaan Jeesus vastaan, as our King and Savior, meidän kuninkana ja pelastajana. And I said, say Jesus. Ja kun ne sanoo Jeesus, and they said, Jesus. Jeesus. And I said, say Jesus. Mä sanoin, että sano Jeesus. And they said, Jesus. Ja ne sanoo Jeesus. And I said, say Jesus. Mä sanoin, sano Jeesus. And they said, Jesus. Ja ne sanoo Jeesus. And I said, say Jesus. Mä sanoin, Jeesus. And they said, Jesus. Ja ne sanoo Jeesus. And now when we started to call upon Jesus, ja nyt alettiin kutsua Jeesusta. Demons started to manifest. Demonit alkoi manifestoitumaan. People, they raised up from the wheelchairs. Ihmiset alkoi nousee pyörätuolista. Eyes were opened. Silmi aukesi. Ears were opened. Korvi aukesi. Amen. Because Jesus in itself Jeesus itse contains the whole gospel. Joka toi koko evankeliumi. Hallelujah. Hallelujah. Amen. This is the resurrection of Jesus Christ, the power in the name of Jesus. Tämä on Jeesuksen nimen ylösnousemuksen voima. And that power is available here tonight. Ja se voima on saatavilla täällä tänään. Amen. Hallelujah. Hallelujah. And the meaning, you know, the name Jesus, it has a meaning. Ja sillä nimellä Jeesus on tarkoitus. I know, explain for you. Mä voin selittää teille. This is a story. Tämä on tarina. Can you tell your neighbor, no, this is a story. Voitko sanoa naapurille, että nyt tulee tarina. This is not from the Bible. Tämä ei ole Raamatusta. This is something that Tommy here has made up. Tämä on jotain, mitä Tommi nyt itse keksi. Amen. Because you see, when you die, kun sä kuolet, there were two exits. On kaksi poispääsyä. You can go up. Sä voit mennä ylös. Or you can go down. Tai sä voit mennä alas. That's what we believe. Tähän me uskotaan. And you know, once upon a time, kerran. There was a young girl. Oli nuori tyttö. She died too early. Hän kuoli liian aikaisin. And she hadn't received Jesus. Ja hänellä ei ollut Jeesusta Herranaan. And the door opened up. Ja se ovi aukes. The dark angels came to pick her. Ja pimeyden enkeli tuli ottamaan hänet. And the door shut. Ja ovi meni kiinni. And immediately. Ja välittömästi. There was a number of people. Oli muutamia ihmisiä around her. Hänen ympärillään. And he said, this is not a nice place to be. Ja hän ajatteli, että tämä ei ole kiva paikka olla. We don't want to be here. Me ei haluta olla täällä. And she said, I don't want to be here either. Ja hän sanoi, että mäkään en halua olla täällä. But you know, there is a name. Mut tiedätkö, on nimi. That can take us out from here. Joka voi viedä meidät pois and täältä. And then she said, I know that name. Ja sit hän sanoi, että mä tiedän sen nimen. Because my parents. Koska mun vanhemmat. They prayed in that name. Ne rukoili siinä nimessä. But I never wanted something to do with that name. Mutta hän halunnut koskaan, että mulla olisi mitään tekemistä and sen nimen kanssa. Can you tell me that name? Ja sit hän kysyi, voiko sä kertoa mulle sen yes, nimen? Yes, the name is. And then she tries to say the name. Ja sit hän sanoi, että joo, mä voin kertoa, mutta hän yrittää sanoa sen nimen. But even if she has it inside of her. Ja vaikka se on hänen mielessään. She can't say it. Hän ei voi sanoa sitä. It's stuck in her throat. Se on juuttunut hänen kurkkuun. And then the door is open again. Ja sit ovi aukeaa taas. And the man is coming down. Ja mies tulee alas. And they're circling around him. Ja he ympäröi hänet. And he says, this is not a nice place. Ja hän sanoi, että tämä ei ole mukava paikka olla. And the man says, I can feel that. Ja se mies sanoi, että mä tunnen tämän. And they say, you do know there is a name that can take us out from here. Ja sitten he sanoi, että tiedätkö sä, että on nimi, joka saa meidät pois täältä. Do you know the name? Tiedätkö sä sen nimen? And the man is saying, yes, I was at the meeting. Ja sitten se mies sanoi, että joo, mä olin siellä tapaamisessa. A crazy preacher from Sweden. Ja siellä oli hullu ruotsalainen saarnaaja. He spoke about that name. Ja hän puhui siitä nimestä. And I left the meeting because he was just crazy. Ja mä lähdin sieltä kokouksesta, koska hän oli hullu. And the name is. Ja hänen nimensä. And he tries to pronounce it. Ja hän yrittää lausua sen. But he can't. Mut hän ei pysty. Now listen to me. Kuunnelkaa. Because in the kingdom of death. Koska kuoleman valtakunnassa. You can call upon Putin. Sä voit kutsua Putinia. You can call upon Trump. Sä voit kutsua Trumpia. You can call upon Buddha. Sä voit kutsua Buddhaa. You can call upon Michael. Sä voit kutsua Mikaelia. You can call upon Krishna. Sä voit kutsua Krishnaa.
You can call upon anyone you want. Sä voit kutsua ketä tahansa sä voit, haluat. But there is one name you can't call upon. Mutta on yksi nimi, jota sä et voi kutsua. And that is the name of Jesus. Ja se on Jeesuksen nimi. Why? Miksi? Because the name of Jesus. Koska Jeesuksen nimi. The meaning of that name is. Sen merkitys on. The Lord saves. Herra pelastaa. Amen. Amen. And beyond death. Ja kuoleman yli. It is impossible to be saved. On mahdoton enää pelastua. So in the kingdom of death. Joten kuoleman kuningaskunnassa. You can't call upon the Lord saves. Sä et voi enää kutsua, että Jumala pelastaa. Because if you want to be saved. Koska jos haluat pelastua. Now is the moment to be saved. Nyt on hetki. Hallelujah. On this Hallelujah. Side of life. Tämän elämän aikana. Amen. Amen. So when I pray for you. Joten kun mä rukoilen when we're praying in the name of Jesus. Kun me rukoillaan Jeesuksen nimessä. We are saying the Lord saves. Me sanotaan että Herra palaa. Be healed, the Lord saves. Parane, Herra pelastaa. Get free from your afflictions, the Lord saves. Vapaudu ongelmistasi, Herra pelastaa. Say, Father, in the name of the Lord saves, help. Sä sanoit, että Isä, sen nimessä, että Herra Halleluja. Pelastaa. Every time you are saying Jesus, aina kun sä sanot Jeesus, that is Joshua. Se on Joshua. That is Yeshua. Joka on Yeshua. You are saying the Lord. Sä sanot Herra. The Creator. Luoja. God the Almighty. Herra kaikkivaltias. Saves. Hallelujah. Pelastaa. Can you feel the power? Tunnetteko te sen voiman? Amen. Amen. It's a living name. Se on elävä nimi. And tonight. Tänä iltana. We will call upon the Lord saves. Me kutsutaan Herra, joka pelastaa. Hallelujah. Hallelujah. Because he is here to save you. Koska hän on täällä pelastamassa sinut. From every problem you have in your life. Kaikista ongelmista mitä sinulla on. Amen. And if you Amen. Want to call upon Jesus. Jos haluat kutsua Jeesusta. Now is the right time to call upon the name of Jesus. Jeesuksen nimeä. Amen. Amen. That's the only thing you need to know. Se on ainoa mitä sun tarvii tietää. Do you believe in the name of Jesus? Uskotko sä Jeesuksen nimeen? Hallelujah. Hallelujah. Can you say the Lord saves? Voitko sä sanoa että Herra pelastaa? Come on, say it, the Lord saves. Sano, Herra pelastaa. Say it, the Lord saves. Sano, Herra pelastaa. The Lord saves. Herra pelastaa. The Lord saves. Herra pelastaa. The Lord saves. Herra pelastaa. Amen. Amen. So I'm coming to you, God. Ja nyt sä sanot, että mä tuun sun luokse, Jumala. With my family. Mun perheen kanssa. I have problem with my kids. Mulla on ongelma lasten kanssa. So I praying in the name of the Lord saves. Ja mä rukoilen Herra, joka pelastaa nimessä. For my children. Mun lasten puolesta. For my finances. Mun talouden puolesta. For my health. Mun terveyden puolesta. For my work. Mun työpaikan puolesta. For everything I am. Kuka ikinä mä oon. Because Jesus is. Koska Jeesus on. The Lord saves. Herra pelastaa. In every area of your life. Jokaisella elämän osa-alueella. First he wants to save your soul. Ensin haluaa pelastaa sun sielun. And when your soul is saved. Ja kun sun sielu on pelastunut. He wants to take part of the rest of you. Ja hän haluaa hoitaa myös kaiken muun sinussa. Hallelujah. Hallelujah. He wants your soul, he wants your body and he wants your spirit. Hän haluaa sun sielun, kehon Hallelujah. Ja hengen. The Jesus experience is not only something that's happening on Sundays. Jeesus kokemus ei ole jotain mikä tapahtuu vaan sunnuntaisin. Jesus he wants you in the morning when you're waking up. Jeesus haluaa sut heti aamulla kun sä heräät. Hallelujah. Hallelujah. He wants to give you a good night kiss when you're going to sleep. Hän haluaa antaa sulle hyvän yön suukon kun sä menet Amen. Nukkumaan. He is there when you're crying at night. Hän on sun itkuissa öisin. He is with you when you're in problem. Hän on sun ongelmissa. He is with you and not feeling good. Hän on sun kanssa kun sä et voi hyvin. He is with you when you're failing. Hän on sun kanssa kun sä epäonnistut. Amen. Amen. He is with you when you're doing things you shouldn't do. Hän on sun kanssa silloin, kun sä teet jotain, mitä sun ei pitäisi tehdä. Hallelujah. Hallelujah. And just step in and say, I'm here for you. Sä voit vaan sanoa, hän tulee ja sanoa, että mä oon sua varten. My grace is all you need. Mun armo on kaikki, mitä Because I am Jesus. Koska mä oon Jeesus. And I have all power in heaven. Ja mulla on kaikki voima taivaassa ja maan päällä. And on earth. Hallelujah. And I'm here tonight. Ja mä oon täällä tänä iltana. I'm coming to Kukkola tonight. Mä tuun Kukkolaan tänä iltana. And I'm here to help you. Ja mä oon täällä auttamassa teitä. And you say I'm not good enough. Ja voit sä varmaan sanoit että mä en oo tarpeeksi hyvä. Well that is a lie from the devil. No se on saatanan valhe. But you said some Christian faith said I'm not good enough. Mut sä sanoit että joku kristittyjen uskova well, asia sanoo että mä en oo tarpeeksi hyvä. Christian faith is not really Christian faith. No mä sanoin sulle että kaikki kristittyjen usko ei oo kristillistä uskoa. Amen. Amen. The Jesus I know. Se Jeesus jonka mä tunnen. Is here to lift up you. On täällä nostamassa sut. Amen. He didn't come to condemn but to save. Hän ei tullut tuomitsemaan vaan pelastamaan. He didn't come to punish you but to forgive you. Hän ei tullut rankaisemaan vaan anteeksi antamaan. Amen. Amen. That is Jesus. Ja se on Jeesus.
Amen. Hallelujah. And now I have a question for you. Nyt mulla on kysymys sulle. If you haven't given your life to Jesus. Jos sä et ole antanut sun elämää Jeesukselle. This is time to do it. Nyt on aika tehdä se. And I will have some piano in the background. Voisin mä sanoa vähän pianoa. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. So if you're here tonight. Jos sä oot täällä tänään. And you say I want to receive Jesus. Mä haluan vastaanottaa Jeesuksen. You can do it. Sä voit tehdä sen. What we will do now, it is that we will close our eyes. Mitä me nyt tehdään, niin me suljetaan silmät. Do we have a piano player? Onks meillä piano? We will close our eyes. Me suljetaan nyt silmät. And bow our heads. Ja laitetaan päät alas. No one is looking. Kukaan ei katso. Amen. Amen. You see, and I will not ask you to come forward. So mä en kutsu teitä tulemaan eteen. So you don't have to be afraid. Joten sun ei tarvitse pelätä. Amen. Amen. Just bow your head. Laita sun pää vaan alas. Close your eye. Sulje sun silmät. Jesus is here for you tonight. Jeesus on täällä sua varten. He loves you. Hän rakastaa sua. And he has a wonderful plan for you. Ja hänellä on upea suunnitelma sulle. And nobody is watching now. Ja kukaan ei nyt katso. But if you want to receive Jesus. Mutta jos haluat vastaanottaa Jeesuksen. I will count to three. Mä lasken kolmeen. And then I want you to raise your hand. Ja mä haluan, että sä nostat käden ylös. Are you ready? Ootsä valmis? One. Yksi. Two. Kaksi. Three. Now, kolme. Raise your hand. Nosta sun käsi. One hand. Yksi. Two hands. Kaksi. Come on, come on. Just keep it up. Three hands. Kolme. Four hands. Neljä. Five hands. Viis. Six hands. Kuus. Seven hands. Seitsemän. Come on out, come on out. Just lift up your hands. Nyt nostakaa vaan käsi, jos haluat. Seven hands. Someone outside, seitsemän. Maybe. Eight hands. Nine kahdeksan, hands. Yhdeksän. One more back there. Yeah, ten hands. Kymmenen. Ten hands. Kymmenen kättä. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Now you can take down your hands. Amen. Nyt sä voit laskea sun käden. Amen. Amen. What we will do now? Mitä me nyt tehdään? Together with the church. Yhdessä seurakuntana. You can open your eyes now. Sä voit avata sun silmät. We will pray the salvation prayer. Me rukoillaan pelastusrukous. When we pray now. Kun me rukoillaan nyt. The miracle will take place. Niin ihme tapahtuu. 30 years ago. 30 vuotta sitten. Jesus moved into my heart. Jeesus muutti mun sydämeen. I'm coming from a totally secularized background. Mä tuun täysin sekulaarisesta taustasta. Didn't know anything about God. Mä en tiennyt mitään Jumalasta. But Jesus moved into my heart. Mut Jeesus muutti mun sydämeen. 2 years ago. 2 vuotta sitten. Tommy here. Tommi täällä. He was a biker. Hän oli moottoripyöräilijä. He was a criminal. Hän oli rikollinen. And he did bad things. Ja hän teki pahoja asioita. Jesus came into his life. Jeesus tuli hänen elämäänsä. Hallelujah. Hallelujah. And today in the car he only wanted to listen to worship songs. Ja tänä päivänä hän haluaa kuunnella vain ylistysmusiikkia. Hallelujah. Hallelujah. He knows Jesus. Hän tuntee Jeesuksen. He knows what the power in the name of Jesus has done in his life. Hän tuntee ja tietää minkä voiman Jeesuksen nimi on tehnyt hänen elämässään. Took him out of the drugs. Veti hänet pimeydestä. And then some of you may say, but you see Tommy, I am not a drug addict. Ja nyt sä saatat sanoa, että Tommy, en mä käytä huumeita. But you see, when I got saved. Mut tiedätkö, kun mä pelastuin. I was a leader. En mäkään ollut huumeen käyttäjä. I was headmaster. Mä olin rehtori. I was in the middle of my career. Mä olin mun uran kohokohdassa. But you see, everybody needs Jesus. Mut jokainen tarvii Jeesusta. Amen. Amen. If you are successful or jos if you are failing. Menestynyt tai saat epäonnistunut. If you are, I mean, wealthy or whatever it is. Jos saat rikas tai mitä tahansa. Amen. Amen. And you need Jesus in this life. Ja sä tarvit Jeesusta tässä elämässä. Amen. Amen. Jesus is Jesus. Jeesus on Jeesus. Amen. And we will do one more thing. We will take an offering now, but I would just want, can we just stand up? Ja voidaanko me vaan nyt nousta seisomaan? There is a special anointing now. Täällä on erityinen voitelu. Can we just stand up? Noustaan seisomaan. And close your eyes. Sulje sun silmät. Close your eyes. Sulje sun silmät. Lift up your hands. Nosta sun käsi ylös. Ja kädet ylös. We will invite you to prayer. Me kutsutaan sut rukoilemaan. Within 10 minutes, something like that. Me kutsutaan ja rukoillaan. But now I will pray in the name of Jesus. Mut isä, mä rukoilen Jeesuksen nimessä. And I want you to think about the problem you have in your life. Ja mä haluan, että sä mietit sitä sun elämän ongelmaa. And you can say it. Ja sä voit sanoa sen. Just for yourself. Ihan vaan itsekses. Say it soft for yourself. Sä voit sanoa sen itsellesi. Think about the problem you have in your life that will not go away. Ajattele sitä ongelmaa sun elämässä, mikä ei poistu. What I will do now, I will come against that problem. Mitä mä teen nyt, mä tuun sitä kohti. You know, when we are Africa, or in Asia we have 20, 30, 40,000 people, we can't lay hands on all of them. Kun me ollaan Afrikassa ja siellä on 10,000 ihmisiä, me ei voida laittaa kättä kaikkeen niiden ylle. But Jesus can lay his hands on you now. Mut Jeesus voi laskea kätensä sun ylle. The power of Jesus is here. Jeesuksen voima on täällä. Okay, are you ready? Ootteko te valmiit? For in the name of Jesus. Isä, Jeesuksen nimessä. You can see all the problems. Sä näet kaikki ongelmat. Whatever it is. Mikä ikinä se on.
that people have here today. Mikä ihmisillä on täällä tänään? And we know. Ja me tiedetään. We know the resurrection power in the name of Jesus. Me tunnetaan Jeesuksen ylösnousemusvoima. And we confess. Ja me tunnustetaan. That your name Jesus. Et sun nimi Jeesus. It is above every problem here today. On kaikkia ongelmia ylempänä täällä. So in the name of Jesus. Joten Jeesuksen nimessä. We are coming against. Me tullaan kohti. Every problem in this church today. Kaikkia tämän seurakunnassa olevien ihmisten ongelmia vastaan. I'm coming against your problem. Mä tuun sun ongelmaa kohti nyt. Whatever it is, mikä ikinä se on. In the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. I command your problem. Mä käsken sun ongelmaa. To go away in the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. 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 I command demonic forces. I command demonic forces. Mä käsken demonisia voimia. I bind you in the name of Jesus. Mä sidon ne Jeesuksen nimessä. Leave the building. Lähtekää rakennuksesta. Leave the building. Lähtekää rakennuksesta. In the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. I bind demons of sicknesses. Mä sidon sairauden demonit. In the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. I command you to come out in the name of Jesus. Mä käsken tulla ulos Jeesuksen nimessä. I bind poverty. Mä sidon köyhyyden. Health problems. Terveysongelmat. Every kind of sickness. Kaikenlaiset sairaudet. Family problems. Perheongelmat. Problem at working places. Työpaikkaongelmat. Problem with children. Lasten kanssa olevat ongelmat. Problem with a husband. Aviomiesongelmat. Problem with a wife. Vaimoongelmat. I've talked to every problem now. Mä puhun jokaiselle ongelmalle. And I'm coming against it now. Come on now. Ja mä tuun sitä I'm coming nyt. Against it. Mä tuun sitä in the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. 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 Can you say in the name of Jesus? Voitko sanoa Jeesuksen nimessä? Can you say in the name of Jesus? Sano Jeesuksen nimessä. I command. Mä käsken. Every problem in my life. Jokaista ongelmaa elämässäni. Whatever name you have. Mikä ikinä nimi sinulla on. I'm coming against you now. Tulen sinua vastaan nyt. In the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. And by the blood of Jesus. Jeesuksen veressä. I command you. Käsken sinua. Leave me now. Lähde minusta nyt. Leave me now. Jätä minut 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 nyt. Now. Now. Nyt. In the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. In the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. Hallelujah! Hallelujah! Amen. Amen. Shall we give Jesus a big hand? Annetaanko Jeesukselle aplodit? Amen. I want you to exercise your body. Mä haluan, että sä alat nyt tutkimaan sun kehoa. Can you exercise your body? You have to take a step in faith now. Tutki sun kehoa. Because some of you have already got healed. Jotkut teistä on jo parantunut. Come on now. No niin, nyt. Bend forward like this. Nojaa eteenpäin, etsi kipua. If you pray to be get healed, I mean, you have to take a step of faith sun now. Sun täytyy ottaa uskon askel. Amen. Amen. Jesus calling you to walk on water now. Come Jeesus on now. Jeesus kutsuu sut kävelemään veden yllä. Come on now, move, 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 move. Nyt liiku, liiku. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. You see, since everything Jesus is doing, it is by grace. Näetkö kaikki, mitä Jeesus tekee, on armosta. But you have to receive it in faith. Mut sä täytyy ottaa vastaan se uskossa. So you have to take a step in faith. Joten sun täytyy ottaa uskon askel. Hallelujah. Hallelujah. Can you say in the name of Jesus? Voitko sanoa Jeesuksen nimessä? I am healed. Olen parantunut. Say now, I am healed. Sano, olen parantunut. Start, say I am, start to move now. Come on, say sano, I am healed. Tekemään jotain. Say I am healed. Sano, että olen parantunut. Say I am healed in the name of olen Jesus. Olen parantunut Jeesuksen nimessä. I am healed in the name of Jesus. Olen parantunut Jeesuksen nimessä. Amen. Amen. The power is still here. Voima on vielä täällä. You're here and you have problem with your right eye. Sä oot täällä ja sulla on ongelma oikeassa silmässä. In the name silmässä. Of Jesus, right eye Jeesus open up. Now. Oikea silmä avaudu nyt. Now. Nyt. Now. Nyt. There is a pain in your left leg. Sun vasemmassa jalassa on kipu. It has been there for many years. Se on ollut monta vuotta siellä. It's leaving you now. Se lähtee susta nyt. In the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. In the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. You have problem with your heart. Sulla on sydän ongelma. Your heart condition is not good at all. Sun sydämen tila ei ole ollenkaan hyvä. So says the Lord. Näin sanoo Herra. I'm healing you now. Paranna sinut nyt. I'm healing you now. Paranna sinut nyt. You can feel my fire in your chest. Tunnet mun tulen sun innassa. It is my healing fire, says the Lord. Mun parantavan tulen.
healed now. Parannu nyt. You're here tonight, says the Lord. Saat tänä iltana täällä, sanoo Herra. You have been suffering from mental illness. Ja saat kärsinyt mielenterveysongelmista. And nobody has been able to help you. Ja kukaan ei ole kyennyt auttaa sua. I'm coming against your mental illness now, says the Lord. Mä tuun kohti sun mielenterveysongelmaa nyt, sanoo Herra. I am releasing you from the depression. Mä vapautan sut masennuksesta. Receive the healing now, says the Lord. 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 Shukura batya la madre de keria la maria le medenea. Leria shara maria le de keria le dea. You're here today. Saat täällä tänään. And you have financial problems. Sulla on talousongelmia. You know Jesus, he became poor. Hän tuli köyhäksi. To break the curse of poverty upon your life. Murtamaan sen köyhyyden kirouksen sun elämästä. In the name of Jesus. Joten Jeesuksen nimessä. I break the curse of poverty upon your life. Murran kirouksen. I break it now in the name of Jesus. Now in the name of Jesus. Now in the name of Jesus. Nyt Jeesuksen nimessä. Amen. Amen. Hallelujah. Now I want you to exercise your body. Nyt mä haluan, että sä tutkit sun kehoa. And Annabelle, just hand over the mic in 1 minute. Mä annan ihan kohta mikin. And I will not take any testimonies, no, but if you feel that the power of God... Mä en ota nyt todistuksia, mutta jos sä tunnet, että Jumala voimaa... If you feel that the power of God has touched you, can you just lift up your hand? On koskenut sua, niin voit sä nostaa käden. Amen. Amen. If you feel God has... Come on now, if... Don't be... Jos Jumala voimaa on koskenut sua, niin nosta sun käsi ylös. If you feel that God has power... Come on, next. Lot of hands. Monia Amen. Käsiä. Amen. If you're healed, I want you to lift up your hand. Jos sä parantunut, nosta sun käsi. If you've been healed, I want you to lift up your jos hand. Jos sä parantunut, nosta sun käsi. Sometimes people they you can't be ashamed for Jesus. Sä et voi hävetä Jeesusta. If God has touched your body, I want to see your hand. Jos Jumala on koskenut sun kehoa, niin mä haluan nähdä sun käden. Hallelujah. Hallelujah. Now Pastor Mika will have here's a word for you. Pastori Mikala on sana nyt teille. And then I want you to stay. Sit mä haluan, että jäätte. Because tonight it's very special. Koska tänä ilta on erityinen. We haven't done this before. Me ei olla tehty tätä ennen. But we will pray that the Holy Spirit will come upon me you. Rukoillaan, että Pyhä Henki tulee teidän yli. Hallelujah. Hallelujah. Amen. And that the Holy Spirit will come upon you in a new way. Ja että Pyhä Henki tulee sun ylle uudella tavalla. Like it's never come upon you before. Eri tavalla kuin ennen. Because you need the fire from the Holy Spirit. Koska tarvit Pyhän Hengen tuulta. Amen. Please be seated. Voitte istua. Pystytkö aistimaan tämän sähköisen ilmapiirin, joka täällä on? Heiluta kättä, jos voit aistia sen. Sähköinen Pyhän Hengen ilmapiiri, ja me odotetaan sitä, mitä Herra tulee tekemään ihan muutamien minuuttien päästä. Tiedätkö, Turussa Herra pelasti ihmisiä ja paransi ihmisiä. Se on valtava juttu. Eilen Äänekoskella Jeesus pelasti ihmisiä ja paransi ihmisiä. Ja nyt minä sanon, uskon kautta otan rohkean askeleen. Tänään Jeesus parantaa ihmisiä. Voitko sanoa aamen? Me uskomme, että tänään Jeesus parantaa, vapauttaa ihmisiä. Tämä on se ilta. Nyt on se ilta. Nyt ei puhuta huomisesta, nyt puhutaan tästä hetkestä. Halleluja. Mikä odotuksen ilmapiiri. Halleluja. Mahtava juttu. Halleluja. Kiitos Jeesus. Me annetaan nyt ihan hetken päästä meille mahdollisuus antaa pyhä rakkauden lahja. Minkä takia mä sanon, että se on pyhä? Sen tähden, koska hengen maailmassa Jumala toimii kylvämisen ja niittämisen kautta. Avatko Raamatusta Filippiläiskirje 4 ja sieltä jae 19. Filippiläiskirje 4 jae 19. Yksi jae. Minun Jumalani on Kristuksen Jeesuksen tähden antava teille taivaallisen kunniansa rikkaudesta kaiken, mitä tarvitsette. Sanotaan yhteen ääneen, kaiken, mitä tarvitsette. Kokkolalaiset, sanotaan kunnolla. Kaiken, mitä tarvitsette. Ja nyt hetken aikaa mietit, mitä on ne asiat sun elämässä, mitä sinä tarvitset. Mieti niitä tarpeita, joita sulla on elämässä. Mun elämässä on tarpeita.
Monella, mulla on perhe, kaksi poikaa, ne on täynnä energiaa. Meillä on kaikenlaisia tarpeita koko ajan. Mutta Paavali kirjoittaa, hän ymmärtää, että Jumalan kirkkauden maailmassa Jumalalla on kaikki, mikä me tarvitaan, hän pystyy antamaan meille. Kuvittele tätä, valtava hengellinen salaisuus. Jumala haluaa pitää sinusta huolta. Jumala haluaa pitää minusta huolta. Ja nyt kun sä katsot tätä lukua, niin sä huomaat, että se lähteekin siitä, että puhuttiin kiitoksista filippiläisten lahjasta. Filippiläiset oli antanut Paavalin palvelutyöhön taloudellista tukea. Eli Jumala tavallaan nivoo sen, että he oli antanut, ja sitten siellä sanotaan, että te tuutte saamaan kaiken, mitä te tarvitsette. Eli Jumalan maailmassa on tämmöinen hengellinen lainalaisuus, jossa ihminen rakastaa Jeesusta. Ja siitä rakkaudesta hän tekee erilaisia kylvämisen tekoja, hän auttaa, hän on evankelioima, hän todistaa, hän antaa taloudellisia lahjoja. Ja kun hän tekee niitä asioita, niin Jumala vapauttaa omaa huolenpitoansa sun elämään. Tätä mä oon kokenut mun elämässäni. Ja nyt mä kerron teille salaisuuden. Onks Niko täällä? Tuu Niko tänne. Pastori Niko, annetaan aplodit. Tehdään kuvitteellinen tilanne. Jos Niko saisi sydämelle, että hänellä on säästötilillä 1000 euroa, se on iso summa, eikö niin? Ainakin mulle valtava iso summa. Ja Herra laittaisi hänen sydämelleen, että anna se 1000 euroa Mikalle. Mutta hän miettisi, ei, mulla on 2 poikaa, ne tarvii sitä enemmän. Mä en anna sitä rahaa Mikalle. Vaikka Herra oli sanonut sulle sen. Niin tiedätkö, nyt mä kerron teille salaisuuden. Mun elämä ei tule kärsimään, vaikka hän ei antaisi sitä 1000 euroa. Minkä tähden? Koska mä rakastan Jeesusta ja mä elän kylväjän elämää. Ja siitä kylväjän elämästä ja rakkaussuhteesta mä niitän Jumalan yliluonnollista huolenpitoa erilaisilla tavoilla mun elämään. Kukaan ihminen ei ole minun lähde. Ei kukaan. Kukaan ihminen, vaikka se jättäisi tekemättä sen, mitä Jumala hänelle sanoi, Jumala etsii jonkun toisen reitin, mistä hän toimii. Ymmärrättekö te? Sinä voit olla kiinnitettynä yliluonnolliseen Jumalaan, joka tuo eri tavoilla huolenpitoansa sun elämään ja apua sun elämään. Eli nyt, mitä sä voit tehdä? Sä alat päivä kerralla elämään. Herra, mitä mä voin tänään tehdä? Mitä mä voin tänään olla kylvämässä? Herra, näytä mulle, mitä mä voin kylvää? Ja nyt tässä hetkessä sä voit kysyä Herralta. Tämä on täysin vapaaehtoista. Meillä on kiertuepussi, meillä on TV-kalusto, meillä on ollut, paljonko meillä on tiimissä ollut, 15 henkeä, 20 henkeä. Joo, no meillä on 10 koko ajan, meillä on ollut enempikin mukana tässä näin. Meillä on iso kiertuejuttu, mikä me on tehty. Kaikki on teille veloituksesta. Me emme siksi halua mitään, mutta me annetaan mahdollisuus kylvää evankeliumin työhön. Evankelista Tomi Liljan työhön, me annetaan mahdollisuus, jotta sinun elämääsi voisi tulla jumalallista huolenpitoa. Ja nyt me rukoillaan tässä hetkessä. Herra, sinä näet ne tarpeet, joita ihmisillä on. Mä rukoilen, Herra, että jokainen tässä salissa saisi kokea sellaista Jumalan huolenpitoa, mitä minä olen saanut kokea elämässäni. Joka ei ole kiinni toisesta ihmisestä, siitä mitä toinen tekee, vaan siitä miten Jumala sinä tuot huolenpitosi meidän elämään. Tätä me rukoillaan. Jeesuksen nimessä sano aamen. Ja nyt sä voit konkreettisesti sitten toimia, antaa lahjasi. Sinä joka oot siellä ruudun ääressä, tämä on myös sinua varten. Sä voit antaa lahjasi soittamalla numeroon 0600. Ja sitten numero on 17077. Se on 10 euroa. Soita nyt siihen numeroon tai anna, siinä on pankkitili ja viiten numero, joka on 1724.
Se viitenumero kohdentaa sen tähän kiertueeseen, eikö niin? Eli siihen laita lahjasi juuri nyt Jeesuksen nimessä. Ja nyt sitten me täällä paikalla olijat. Me voidaan tuoda vapaaehtoinen lahjamme käteisellä, korttikoneella tai sitten pankkisiirrolla. Ja korttikone on meillä täällä näin. Kokousavustaja vilkuttaa nyt, nousee ylös siellä. Eli voitte mennä nytten hänen luokseen jonottaa, laittaa lahjanne korttikoneella, se on helppo. Sitten toinen tapa voi antaa käteisellä ja pankkisiirrolla. Ei ole mitään painetta. Tee mitä sinun sydän sanoo tässä hetkessä. Amen. Tee mitä sinun sydän sanoo. Kun sä teet sen mitä sun sydän sanoo, silloin sä kiinnityt Jumalan huolenpitoon. Filippiläiskirje 4. Kaiken mitä tarvitsette. Onko pianisti vielä? Nyt voi soittaa. Nyt me annetaan muutama minuutti. Kaikki saa mahdollisuuden antaa ja sitten me siirrytään rukouspalveluun, jossa me odotetaan, että Jumala toimii tässä hetkessä. Oletko ollut tähän mennessä siunattu tämän illan aikana? Laitetaan odotuksemme Jeesukseen tässä hetkessä. Kaikki käännetään katseemme Jeesukseen. Hallelujaa. Sun läsnä olossas mun sydän huokaisee, ei kaltaista soo. Ei kaltaista soo, ja arkuus pelko vaihtuu sinun täyteyteen. Ei kaltaista soo, ei kaltaista soo, sun läsnäolossas mun sydän huokaisee. Ei kaltaista soo, ei kaltaista soo. Ja arkuus pelko vaihtuu sun täyteen. Ei kaltaista soo. Amen. Shall we stand up and sing together? Come on up. The power's all over the house. Jumalani, come on. Sun rakkautesi on voimani. Can we just lift up your hands? Voidaan me nostaa meidän kädet. Father, we thank you in the name of Jesus. Isä, me kiitetään sua Jeesuksen nimessä. We thank you for the offering here tonight. Me kiitetään kaikesta kolehdista. And I pray for it in the name of Jesus. Ja rukoilen isä Jeesuksen nimessä. That they will come 30-fold, 60-fold, 100-fold. Tulee 30, 60 ja 100 kertaisesti takaisin. Back in the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. Amen. Amen. And now we will pray for the Holy Spirit. Ja nyt me rukoillaan Pyhän Henkeä. Hallelujah. Hallelujah. How many of you want to touch by the Holy Spirit? Kuinka moni haluaa, että Pyhä Henki koskettaa teitä? Amen. Amen. And there's something that will happen here tonight. Se on jotain, mitä täällä tulee tänään tapahtumaan. It's like a new time is starting. Se on kuin uusi aika alkaa. We take the knob. Me otetaan se nuppi. And we wedge it. Ja me käännetään sitä. And we open the door. Ja me avataan ovi. And something new will happen in your life. Ja jotain uutta alkaa sun elämässä. And some of you say, but Pastor Tommy, I'm too old. Ja joku teistä sanoo, Pastor Tommy, mä oon liian vanha. No one is too old in the kingdom of God. Kukaan ei ole liian vanha kuninkaan valtakunnassa. Amen. Amen. You know when Caleb was 85. Kun Caleb oli 85. He said that my arm is still as strong as when I was young. Hän sanoi, että hänen käsi on yhtä vahva kuin nuorena. Amen. Amen. And my Bible says. Ja mun Raamattu sanoo. That my God shall renew your youth. Et mun Jumala uudistaa nuoruuden. Amen. Amen. So we're praying for all of you tonight. Me rukoillaan kaikkien teidän puolesta tänään. Amen. Amen. And I have my prayer team here. Ja mulla on mun rukoilijatiimi täällä. And I want the prayer team to come forward tonight. Mä haluan, että rukoustiimi tulee nyt tänne eteen. All my prayer team. Koko rukoilijatiimi. Amen. Amen. Hallelujah. The pastor of the church as well. Pastori, seurakunnan pastori myös. Cool. Okay. Okay. All the prayers. Everyone who will kaikki be part of the prayer tonight. Amen.
Amen. Amen. Is that the prayer team? Just can you just lift up your hands? Voitteko nostaa teidän kädet? No, look at me. Look at me now. Älkää kattoko mua. For in the name of Jesus Christ. Isä Jeesuksen nimessä. I release the anointing. Mä vapautan voitelun. That you have here tonight. Mikä sulla on täällä tänään? In the authority in this meeting. Tän kokouksen yllä. The anointing for healings. Parantumisvoitelu. And the anointing to release the Holy Spirit. Ja voitelu vapauttaa Pyhä Henki. Jokaisen ylle, joka tulee. In the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. In the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. Amen. Amen. So if you're here tonight. Joten jos saat täällä tänään. And say I want a touch by God. Ja sä haluat, että Jumala koskee sua. Come on now. Tule nyt. Come forward. Tule tänne eteen. Come forward. Tule eteen. Come forward. Tule eteen. Come forward. Tule eteen. Lift up your hands now. Nostakaa kätenne nyt. Lift up your hands. Nostakaa kätenne. Lift up your hands. Nostakaa kätenne. For in the name of Jesus Christ. Isä Jeesuksen Kristuksen nimessä. I thank you that your power is here tonight. Mä kiitän, että sun voima on täällä tänä iltana. I thank you Holy Spirit that you're here tonight. Mä kiitän Pyhä Henki, että sä oot täällä. And now we are praying in the name of Jesus. Ja nyt me rukoillaan Jeesuksen nimessä. In the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. In the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. In the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. The Lord saves. Herra sanoo. The Lord saves. Herra sanoo. The Almighty God saves. Kaikki valtias Jumala sanoo. The Almighty God saves. Kaikki valtias Jumala sanoo. We call upon the name of the Almighty God. Et me kutsutaan nyt kaikki valtias Jumalan nimeä. In the name of Jesus. Jeesuksen nimeä. The power is coming now. Voima tulee nyt. I can feel the power is coming now. Mä tunnen, että voima tulee nyt. Receive in the name of Jesus. Ota vastaan Jeesuksen nimessä. Receive in the name of Jesus. Ota vastaan Jeesuksen nimessä. Some of you are healed now. Jotkut teistä paranee nyt. You are healed now. Jotkut teistä paranee. You are healed now. Jotkut teistä paranee nyt. You are healed now. Jotkut teistä paranee nyt. You are healed now. Sä paranee nyt. By the power of Jesus. Jeesuksen voimasta. I bind every demon. Mä sidon kaikki demonit. Demon of sicknesses. Sairauden demonit. Evil demons. Pahat demonit. I've come against you. Mä tuun teitä vastaan. And I bind you. Ja sidon teidät. In the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. Come out. Tule ulos. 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 And I thank you, Holy Spirit. Ja mä kiitän sua, Pyhä Henki. Come with your anointing now. Tuo sun voitelu nyt. Call upon us. Meidän kaikkien ylle. Fire! Tulta! Fire! Tulta! Fire! Tulta! Fire! Tulta! Kohtaa mua taas, Jumalani, sun rakkauteen.